Mä oksalla ylimmällä on Harjulan seljänteen, niin kauas kuin silmä siitä näen järviä lahtinen, asian nämä vesi tuolla, leisin hohtelee ja tervetuloa Omakotisäätiöön. Nyt olisi ruoka-aika. Mitäs sanot? Sä olit jo vähän sen näköinen tuossa jossain vaiheessa, että on jo vähän nälkä. Mä pikkusen käännän tätä tuoliin liuta, niin meillä on enemmän tilaa tässä työskennellä. Niin otetaan vähän. No joo, hyvä. Sitten laitetaan semmonen, me käytetään tuommoista siirtovyötä vähän. Valmistetaan, otetaan tuovia. Joo. No, laitetaan vyö uudessa on sun ympärille. Noin. Saanko nyt silleen? Joo, tehdään silleen, että mä oon tässä edessä ja kun tänne. Joo. Hyvä, sä voit työntää sieltä kevyesti eteenpäin. Työnnä vaan ja lähde työntämään. Joo. Työnnä vaan. Joo. Nyt ollaan jaloilla, tuppa sivulle. Joo. Joo. Seistää. Noin. Haetaan vähän tasapainoa. Noin. Hyvä, sun on aika napakka ote minusta. Nythän näin on ollut, tämä on ollut pitempään, mutta esimerkiksi 2009 vielä me käytiin Itäkeskuksessa, mutta se niinku oli asentovino. Mutta tämä fysioterapia, missä käytiin yksityisellä, niin ei se sitä vinoutta korjannut. Mutta sitten se vuoden aikana, että 2010 ei pystynyt enää viemään. Kunto huononi ja puhekyky jäi pois ja näin, puhuminen pois. Että nyt on ollut sitten pitempään 2 avustuksella, että nostetaan ja vaikka ei silti emmekä ole, kyllä hän saa yksinkin uuden, kun hän on niin pitkä ja voimakas, että saa tosi näppärästi uuden, mutta yleensä on niin kuin, että molemmin puolin 2 näin kuin. Täällä Hannulan ryhmäkoti Malvassa. Ja Sirpa on ollut täällä 12 vuotta töissä ja on nähnyt nämä isot muutokset, mitä täällä on tapahtunut. Meillä on täällä 15 vakituista asukasta ympärivuorokautisessa hoidossa. Ja tämä on tosiaan meidän päiväsali ja siellä on ilmeisesti hiihtokilpailut meneillään. Ai mitäs se mukava? Ootko viihtynyt? No hienoa. Joo. Puhutaan ja hymyillään. No niin, kiva. Joo. Pitänyt meillä olosta? No, tämähän on hieno ja hyvä paikka. On rauhallista asusta. On ja ihmiset on mukavia. No niin, joo. Ja ruoka tulee ajallaan. No, ainakin. Joo. Joo. Miksi mua haastatellaan? Niin. Sä oot niin hyvä tyyppi. Sä oot kuin filmitähti. Osuit oikeaan. Niin. Saanko tulla sun kaveriksi? Mitä? Saanko tulla sun kaveriksi? Tule vaan, kun et häiritse. No hyvä. Mitäs mieltä sä oot, kun tää Kaija on nyt sun oma hoitaja, vastuuhoitaja? Onko se ihan hyvä tyyppi? On. Täyttääkö se kaikki hyvä hoitajan kriteerit? Me ollaan yksi ja sama. No niin, hyvä. Joo.
Eikö olla? Kyllä me menee kyllä huumori hirveän hyvin yhteen. Joo. Me ollaan kuin yksi ja sama. Niin. Kaksi. Ollaan sama näkö tällä sama näkö tällä. Me ollaan niinku kaksoset, me kun aletaan päästelemään meistä juttua. Niin. Aha, Ollaan semmoista. Välillä menee, että kun sivusta kuulee, niin varmaan katsoo, että mitä kamalaa, mikä toi hoitaja oikein on, että miten se tollasta voi puhua. Niin. No mennään katsomaan, jos sulla olisi joku kiva, niin sä voisit sitä esitellä meille sun huoneessa. Oi kaunis. Siinä näkee käden taidot niissä tauluissa. Eihän ne ole kuin semmoisia tekeleitä. Onko ne hänen omet? No niin, no ilman muuta. Sitten hän on itse piirtänyt itsensä maalaamassa. Niin joo, kerran kun jäi niitä maaleja niin paljon siinä, niin mä tempasin tuommoisen. Ei mulla ole mitään taidetta. Yhteisöasumista, 14 asuntoa ja täältä saa vuokrata huoneen, missä on oma vessa ja suihku ja muuten täällä on sitten yhteisöllisyyttä, että tai yhteinen keitto ja yhteinen oleskelutila tässä ympärillä. Ja nyt meillä Paula kertoo sitten enemmän tästä, että minkälaista täällä on asua ja miten täällä on mennyt ja miten se yhteisöllisyys on alkanut kasvaa. Saako sinne tulla jo? No niin. Tää on nyt Paulan ja hänen miehensä. Joo. Tää on meidän olohuone. Meillä on tuossa vastapäätä on makuuhuone. Myös saa kuvata, jos haluat. Ja Paula oli täällä ensimmäinen asukas. Ja tiesit tulla tänne, kun oma äiti oli sit tuolla. Niin. Itse asiassa vuosi sitten Joo. äiti muutti tonne. Et mä kävin silloin tammikuussa sun luona ja hän ensin pisti hanttiin ja sitten me narrattiin hänet tänne ja hän on ollut hirmuisen tyytyväinen. Joo. Että se hänen vakiolausensa, että voimat vähenee, loppu lähenee. Ei ole kuulunut enää muutaman kuukautta. Aha, joo. Että ihan sillä kivasti Niin. oppinut nämä paikat. Ja Joo. että mulla on nyt 7 kuukautta asuttu. No niin, aivan. Ja aluksi tuntui, että mitenköhän tämä toiminta lähtee ja ollenkaan pyörimään, mutta sitten kun saatiin teidät ensimmäisenä, siitä se lähti sitten. Sitten viikon päästä tuli Lea ja Joo. sitten pikkuhiljaa muita. Ja Joo. nyt on kaikissa huoneissa asukkaita. No niin. Niin. Olisit kaatellut 1,5 vuotta sitten, että asuisit näin. En muista kuvitella. Niin. En mä tiennyt tämmöistä mahdollisuutta. En mä tiedä, onko muita tämmöisiä vastaavia, mutta Joo. hirveän hyvin on viihdytty. Joo. Ja niin kuin monet on sanonut, ihan jotka on esimerkiksi muuttaneet ihmisiä tänne. Joo. Tai muuten tulee, että täällä on hyvä henki. Niin. Joo. Pari vuotta aikaisemmin tämä vapaaehtoistoiminta ja sitä on alusta pitäen puhuttu tämän omakotisäätiön ystävät. Ja minusta se on erinomaista, onhan ystävät paljon, tai ystävä on parempi sana kuin vapaaehtoinen. Ja me on, niin kuin, täällähän on muutamia vielä ihan alkuperäisiäkin, jotka on sieltä yli 30 vuotta. Mutta tietysti kun tämä talo on muuttunut eri tavalla, tämä oli silloin vanhaan koti, jossa oli vain iäkkäitä ihmisiä, mutta että ei sitten tämä muistija olisi tullut vähän myöhemmin, mutta joka tapauksessa tämä on semmoista työtä, että tässä ei ole mitään oppiarvoja, tänne vaan tullaan ja heittäydytään ja eletään sitä hetkeä. Sitä ei kannata edes kotona, vaikka kuinka ajattelee, että tuosta me voitaisiin keskustella, niin ei se aina onnistu, mutta me eletään ja puhutaan sitä, mitä sillä hetkellä tarvitaan. Joo, näin he aloittaa ja sitten, että no niin, otetaanpa yhtä aikaa. Otapa. Ja se Oolannin sota oli kauhea, hurraa, hurraa, hurraa. Kun kolmella saadaan
Isolla laivalla seilas engelsmanni Suomen rannoilla. Sunfaraa, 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 hurraa, hurraa, hurraa. Ja se oli komeata katsella. Hurraa, hurraa, hurraa. Kun vihollinen seilasi Lahdella, joi Oolannin västikin kohdalla. Sunfaraa, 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 hurraa, hurraa.